Tässä videossa esittelen 5 harjoitetta urbaaniluonnossa. Luontoyhteys kaupungissa. Miten sellainen saavutetaan ja miten viettää aikaa urbaaniluonnossa nuorien kanssa? Tällä videolla nähdään 5 käytännön vinkkiä. Oma ympäristösuhde on tärkeää, koska se on avain luonnonsuojeluun. Ympäristökasvatus muuttuu helpommaksi, kun sen siirtää luontoon. Mikä tämä luonto sitten on kaupungissa? Se on urbaaniluonto, kyllä sekin lasketaan luonnoksi. Urbaanin ympäristökasvatuksen tavoitteet melkein kaikissa yrityksissä on kehittää yksilön, yhteisön ja ympäristön hyvinvointia kaupungeissa. Puistot ja pienet puut kaupungin vilskeen keskellä luovat voimaantumista, rauhaa ja virkistymisen mahdollisuutta kaupunkilaisille. Ympäristökasvatusta voidaan ja pitääkin tehdä sisätiloissa, mutta ulkona oleminen tuo yhden uuden taajuuden toimintaa, mitä sisätiloissa et saa. Tässä seuraavaksi nyt on nämä 5 videoa. Siinä käytetään 5 aistia. Jokaisessa videossa 1 aisti on teemana. Ja tosiaan nämä on tarkoitettu ihan urbaanin luontoon. Ja siinä voi olla iso ryhmä tai ihan yksikin nuori, jossa ohjaaja sitten on pari joistakin vinkkeistä tai harjoituksissa. Kuulo. Totuttakaa yhdessä Nuutan lähistöllä pikku urbaani retki. Jokainen ottaa oman puhelimen mukaan. Ohjaajan tehtävä on viedä nuoret eri kohtiin naapurustoa. Voitte käydä vaikka 5 tai 10 eri paikassa. Jokaisessa paikassa nuori ottaa puhelimen käteen ja laittaa silmät kiinni. Jokainen voi äänittää muutaman 10 sekunnin ajan sen paikan äänimaailmaa halutessaan. Sen jälkeen Nutalla voidaan jutella, mitä jokainen äänimaailma meissä herätti ja miksi. Mitä eroja jokaisessa äänimaailmassa oli meidän mielialaan tai mielentilaan. Tunto. Tämän harjoituksen tarkoitus on löytää turvapaikka urbaaniluonnossa. Tämä menetelmä on melko tunnettu ja ehkä jokainen meistä on sitä käyttänyt jossain elämänvaiheessa. Jokainen saa valita ulkona, omassa rauhassa, Nutan ympäristössä sen oman turvallisen mielialapaikan ja näyttää sen lopulle ryhmään. Muista kertoa muille, miksi juuri tämä paikka. Mikä siinä herättää turvan tunnetta? Tuntuuko se paikka joltakin? Onko siinä tuntoaisti läsnä? Näkö. Valokuvausnäyttely, joka teemana on ihmisen jälki luonnossa. Ottakaa mukaan taas puhelimet ja lähtekää ulos. Ottakaa kuvia siitä, miten ihmisen jälki näkyy luonnossa. Jatkovinkki. Kerätkää Nutalla kaikkien kuvat ja pystyttäkää valokuvanäyttely ihmisen jäljessä ympäristössä. Haju. Toteuttakaa parittain. Vuorotellen toinen parista laittaa silmät kiinni ja toinen vie toisen nenän jonkin hajun eteen. Yrittäkää löytää mahdollisimman monipuolisia hajuja sekä luonnon omia että ihmisen muodostamia. Toisen pitää veikkaa, mitä jokainen haju on. Jokainen painaa mieleen yhden hajuista, joko mieluisan tai epämiellyttävän, ja kertoo siitä koko ryhmälle. Miksi juuri se? Maku. Valmistakaa Nutalla vegaaniset tai kasvissesongin mukaiset eväät ja menkää makuretkelle. Kesällä se voi olla piknikpuistoissa, tai jos on laavugrilli, niin mitä parempaa. Kesällä voitte myös haastaa toisianne ja syödä jotain villiruokaa, vain jos teillä on mukana joku, joka osaa sitä kerätä ja olette tarpeeksi kaukana autotieltä. Talvella voitte tehdä pikamuodon talvipiknikistä ja miettiä, mitä kasvisruokia meillä on talvella sesongissa Suomessa, mikä on tuotua ja niin edelleen. Näiden lisäksi harjoitteita netistä löytyy ihan kamalasti. Voit esimerkiksi aloittaa ihan ympäristötoiminnan omilta sivuilta. Siellä on tosi paljon vinkkejä, mitä urbaaniluonnossa voi tehdä. Kannattaa muistaa myös harjoitteita tehdessä keskustella nuorien kanssa, että mitä arvoja heillä on ja miten arvoja esimerkiksi ympäristötoiminnassa esiintyy.